Snäll, slås! Menikö? Minä olin Espoon Rainakerhon jäsen jo 64, kun heräsin unen elokuvan teosta. Orkon Risto soitti mulle sanoteen Hakosen lista. Minä halusin löytää pienuuden suuruudesta, ihmisen vaikeudet elämän portailla. Ylös on taivas, alas on kuolema kuin katoava joki, joka kuivuu minun sisääni. Los! Timo! Se on Schleissenhofen! Timo! Schleissenhofen! Joukkokohtaus, massa! Martti! Vihollinen ja paha! Martti, en mä pysty yksin näyttelemään joukkokohtausta. Ei multiploinut, Timo! Pysty olemaan natsia. Mene moneksi! Ole mukana! Martti, eikö sä kuulu mitä Timo sanoi? Heikki puhuu. Eihän me voida näytellä joukkokohtauksia, kun meitä on vaan 2. Pysty olemaan natsia ja juutalainen yhtä aikaa. Soitetaan mönttärille, perkele! Otetaan sitä massaa! Mennään töihin, pojat! Joo! Mutta eihän tää näytä 40-luvulta, kun tuo menee uusia autoja tuo takana. Valperi Tuomasset! Tehdään sitä Rainaa saarna, kun on aloitettu.